Moikka! Tänään mä aion nostaa jonkun verran perunaa, ei mitään hirveitä määriä, mutta jonkun verran, että mä saan jotakin tonne talteen. Meillä on tässä ihan hyvin perunaa, mutta se on niinku sekä meille että mun siskon perheelle ja näin. Ja meillä on myös toisessa paikassa niitä, mutta aletaan nostaa nyt tästä. Ja se mikä tässä on niin kuin erikoisempaa nyt tänä vuonna on, että me ollaan laitettu se olkeen, tai se on tämmönen root stout method, eli semmonen root stout niminen rouva, joka tätä ensin alkoi niin kuin, tai rupesi tästä puhumaan, en tiedä onko ensimmäinen, joka on sitä käyttänyt, mutta hän rupesi siitä puhumaan ja nyt sitten siis olen laittanut tähän pelkästään suoraan maahan perunat, siemenperunat ja sitten mä oon laittanut vaan olkia päälle. Ja yksi juttu, mitä mä huomasin täältä, että mulla on tänä vuonna jossakin oli, nyt ne on ruvennut vähän jo lakastumaan nämä perunanvarret, mutta täällä oli jossakin, että se peruna oli muodostanut hedelmän. Ja siitä voi kerätä siis siemeniä, perunan siemeniä, josta myös voi kasvattaa perunaa. Aika epätavallista, mutta se on mahdollista. Mä käyn katsomassa, että jos mä löytäisin tuommoisen perunan hedelmän, niin mä voisin näyttää. No niin, kyllähän sieltä löytyi yksi tämmönen, tai ei yksi vaan ne oli vähän niin kuin ryppäässä nämä, mutta mä otin vain yhden sieltä, koska tää ei ole ihan kypsä vielä, se on raaka niin kuin näkyy. Mä en tiedä minkä väriseksi tämä muuttuu, mutta nämä on tosi paljon tomaatin näköisiä. Tomaatti ja perunahan on samaa perhettä, mutta olen kuullut tarinoita, että silloin kun peruna ensin tuli Suomeen, niin silloin ihmiset söi näitä hedelmiä ja ne on myrkyllisiä, niin niitä ei tule syödä. Mutta se on aika hauska juttu. Mutta näiden sisällähän siis sitten on siemeniä ja ne pystyy ottaa talteen. Ja mä ajattelin kokeilla tänä vuonna, että jos nämä ehtii kypsyä, niin että siemenet ehtii kypsyä, niin mä ottaisin talteen. Mä haluaisin kokeilla huvin vuoksi, että miten se kasvaa näistä. Ei nyt mitään pellollista, mutta jos nyt muutama taimi, se olisi vaan hauskaa. Niin perunan siemeniä saa tällaisista perunan hedelmistä vai onko ne marjoja? Ei, kyllä ne on varmaan hedelmiä. Mutta aika hauska, niin mä otan tämänkin hedelmän talteen, niin saan kokeilla sitten myöhemmin. Pistetään tuohon. Noniin, ja nyt mä otan sitten hanskat käteen, koska mä en halua, että nämä oljet leikkaa mun sormia. Joskus mulla käy niin. Mutta nyt pitäisi vaan päättää kohta, että mistä kohti rupeisin ottaa näitä, koska mä aion vain yhden laatikollisen ottaa nytten. Tässä on siis niin kuin näkyy, ne kurpitsat on vähän tullut tänne perunoiden puolelle, vaikka mä oon yrittänyt käydä välillä niitä siirtelemässä ja kääntelemässä, mutta ne on nyt täällä välissä. Tuollakin näyttäisi olevan ihan yksi jonkun sorttinen kurpitsa. Mä en enää muista, mulla oli niin monenlaisia kurpitsoja, mitä mä laitoin tänne, että en muista mitä kaikkia. Ja sitten nehän on aina tuolla piilossa tuolla lehtien alla, niin se on sitten semmonen kiva leikki, kun menee niitä etsimään. Mutta tosiaan tässä nämä perunat, siinä mulla on tuo mun työväline. Mulla ei ole kuokkaa, mutta mä luulen, että mä en tule tarvitsemaan sitä nyt, kun on tosiaan tässä oljessane. Ja siis tämän ajatus on, että tämä olki nousee sen perunan mukana, kun se peruna kasvaa, niin että se ei sitten, niin ei tarvi olla täällä niinku multaamassa niitä, vaan mä oon vaan jättänyt ne tänne ja sitten tässä ne on saanut kasvaa ihan rauhassa. Ja nyt sitten mä toivon ja uskon, ja se yksi idea on, että ne perunat olisi aika puhtaita tuolta, kun ottaa ne tuolta oljista, mutta katsotaan. Katsotaan nyt täältä. Yksi vaan. Näkyyköhän tossa nyt tarpeeksi hyvin? Otetaan tähän oikein. Katsotaan. Saanko mä vedettyä tämän? No, katkes.
Katkes koko varsi. Nämä taisi olla näitä punaisia perunoita. Oikein nättejä. Sitten pitää kaivaa vähän olkea sivuun. Mutta on ne nyt aika puhtaat. Aika puhtaat on. Tämä on tää siemenperuna. Se on tommonen vähän ällöttävä tässä vaiheessa. Mutta se oli tiedossa. Mitä sieltä löytyy? Jos sieltä edes löytyy jotain. Katsotaan nyt. No siellä. Sieltä tuli aika nätti peruna. Ja aika hyvän kokoisia nämä on nyt. Tosiaan, nythän tässä näkyy tää meidän multa. Tää on meillä yleensä siis, tässä on tosi, tää on savinen maa. Ja tää on tosi raskasta. Niin, tässä nyt ei ollut useampaa. Niin se tuntuu nyt aika lohkeelta ja hyvältä tämä. Tää olkihan saa jäädä tähän ihan virkistämään tätä maata sitten. Madot saa syödä sen ja nyt ei tullut mikään mukaan. Madot saa syödä nämä oljet ja lannottaa sitten enemmänkin tätä maata. En mä edes käytä nyt näitä hanskoja. Jaha, no se taisi olla toisen värinen. Täällä on 2 eri väriä, mutta ei nää vihreitä ole. Ei ole yhtään vihreitä. Tuolla oli tommonen pikkunen. Hyvän kokoisia. Oikein hyvän kokoisia. Missäs tuolla alla on? Mulla ei edes ole hanskat kädessä. Oi. Ihanat. Täällä on ihan kaveruksina on punaiset ja valkoiset. Nättiä. Tämä on aika kevyt tapa niin kuin sekä laittaa ne maahan että sitten tämä korjaaminen. Sillai ei ole mitenkään raskasta, kun ei tarvitse kuokkia ja vääntää ja sillä tavalla. Tietysti pitää koukussa seistä edelleen. Tämä, että nämä kurpitsat kasvaa tässä, se ei ole kauhean kätevää nyt, kun yrittää nostaa perunoita. Mutta sitten toisaalta niin tämä, että ne saa niinku olla täällä tämmöisen olkipedin varassa, niin se on ihan hyvä tälle kurpitsalle, että se ei ole niinku loju missään ihan märässä koko aikaa. Ei, tässä on itse asiassa tämmöinen kukkavarsi, niin tässä nyt ilmeisesti ei ole sitä hedelmää. En tiedä miksi. Eikö joku syönyt sen, mutta aina ei siis tule. Mä halusin näyttää, että miten nätisti ne ikään kuin lojuu tuossa pinnassa. Mutta nyt mä haluan kyllä myös tsekata, että onko sitten tuolla vähän syvemmällä tämmöiset ihan pienet, niin mä en edes jaksa ottaa niitä. Mutta onko tuolla syvemmällä sit vielä lisää, kun ei mikään tilanne, kun mä oon nyt vaan raapassut tuosta pinnasta.
Ei tuossa ollut, mutta tuossa sivussahan on. Oi, täällähän oli vielä paljon ja isoja. Ja etana. Siellä alla oli. Wow, kunnolla. Tää on kyllä tosi hauskaa. Tämmönen. Oi, sieltähän niitä tulee. Ei tarvi hirveästi kaivaa. Hän vetää vaan näitä olkia sivuun. Mä luulen kyllä, että voin suositella tätä. Siis jos sulla on oikein hiekkainen maa, niin sehän menee ihan näppärästi, mutta tämmönen painava ja raskas savimaa, niin tämmöisessä niin tää on kyllä aivan erinomainen vaihtoehto, jos haluaa viljellä perunaa. Että saa aika kevyesti, saa niitä, jos vaan saa olkia käsiinsä. Luomuolkia luonnollisesti. Tässä on mulle nyt ihan riittävä määrä tähän hetkeen. Ja tää on vaan ihan niinku tuosta puolentoista neliömetrin alueelta. Ja meillä on sitten tossa kyllä hyvin vielä, ja nehän vielä kasvaa, että siinähän ei ole mitään. Nyt on taas vähän lämmennyt kelit, niin ne vielä kasvaa kyllä ihan. Joku ehkä huomaa, että täällä on jotain satunnaista viljaa tällä seassa. Varmaan tullut tän oljen mukana, koska mä en tiedä kyllä, mistä muualta se olisi voinut tulla. Tässä ympäröivillä pelloilla ei ole kuin heinää nyt, niin ei ainakaan sieltä. Mutta ehkä korjataan vähän vielä nyt sitten kurkkuja tai jotain täältä, mitkä on siinä vaiheessa, että pitäisi ottaa ne täältä. On vähän piikikkäitä nämä, mutta eihän se haittaa. Piikit irtoaa kyllä ihan näin helposti. Sitten katsotaan vielä, onko kesäkurpitsaa, mitä tarvii ottaa. Ja otetaan tämä perunan hedelmä mukaan myös. Samaan malliin kuin kaikki muukin on ollut tosi myöhässä, niin kaalikin on mulla jopa aika myöhässä. Mutta ehkä tästä muutama ehditään ainakin saada. Kyllä täällä päädyssä niin on jo kyllä ihan päitä tulossa, mutta mulla on kyllä näitä ötököitä täällä tänä vuonna. Vähän syönyt. Mutta suht hyvältä ne näyttää. Vähän on reikiä, mutta ei nyt niin hirveän pahasti. Näin se kesä etenee kohti loppuaan. Onneksi saa jo ruveta suunnittelemaan ensi vuotta ja ensi kautta. Mutta tässä on paljon sadonkorjuuta nyt jäljellä ja edessäpäin, mikä on tosi ihanaa. Mutta pottuja ei tarvitse vielä käydä hakemassa maasta, mutta voi. Ja mä oon jo itse asiassa aikaisemminkin kesällä hakenut vähän uusia perunoita, koska ne nyt on herkullisia. Mä en hirveästi syö perunaa, mutta sehän on tosi helppo viljeltävä ja se on tosi hyvä tämmönen perusruoka-aine
joka on helppo myös sitten varastoida, jos on perunakellari, niin kuin meillä on, tai maakellari, niin se säilyy siellä hyvin, eikä vaadi mitään. Nyt sitten ennen kuin se laitetaan sinne varastoon, niin nuo perunat pitää laittaa niin kuin pimeään ja sitten ilmavasti laittaa ne. Tää nyt on aika hyvä laatikko, mutta mä mielelläni levitän ne, jos aina vaan jos mahtuu, niin levitän ne ihan niin kuin, että on vain yksi kerros perunaa johonkin pimeään ja viileän paikkaan, että ne niin kuin saa ne kuoret vähän paksuuntua ja sen jälkeen ne säilyy tosi hyvin. Et jos laittaa ne märkänä, nythän nämä on aika kuivia jo, että ei välttämättä olisi mitään ongelmaa, mutta haluan olla varma, niin jos laittaa ne märkänä varastoon, niin sittenhän ne kyllä mätänee. Ja sehän on tosi harmi sitten, jos menee kaikki työhukkaan. Niin peruna on monesta syystä suosittu ja yleinen meillä ja se on helppo viljellä. Jos ei ole mitään koskaan viljely, niin perunasta ainakin voi aloittaa, koska se onnistuu aina. Sitä voi viljellä vaikka ämpärissä, jos ei ole edes pientäkään maaplänttiä, mihin sen voisi laittaa. Mutta nyt kun on näin herkulliset perunat, niin meille tulee tänä iltana vähän vieraita, niin tehdään varmaan pizzaa ja grillataan sitten grillissä vähän kaikenlaista, niin eiköhän nämä perunatkin tuu. No ei kaikki tuu syötyä, mutta osa tulee syötyä ja tulee kesäkurpitsaa syötyä ja kurkku saa mennä salaattiin ja katsotaan löytyykö vielä kasvihuoneesta jotain tomaattejakin. Niin. Ja salaattiahan löytyy jatkuvalla syötöllä, niin ihanaa. Ihanaa, että on vielä kesä. Moikka!